kierroksella ohi, eli hänet ohitettiin juuri siinä. Alkaako nyt sitten Vannakselalle tämän nykäisyn jälkeen vähän vaikeuksia, koska siltä pikkuisen näyttää. Nyt kärkivauhtia pitää Klaas Nyberg. Siinä on sitten Erik Sjöqvist kakkosena. Samuli on hyvissä asemissa. Samuli siis on jälleen sellaisessa kunnossa, että tuloksiakin häneltä voidaan odotella. Eilinen vitonen sujui jo mukavasti 13.45.58 eli kauden kärkiaikaan. Samulilla on myöskin tämän kauden 3 tonnin kärkiaika Suomessa. Ja nyt siis kympillä hän lähtee tavoittelemaan myöskin parannusta kauden parhaaseensa, joka on 28.54.16. Ja tämän ajanhan Samuli juoksi Turussa, Turun eliittikisossa, jossa hän tavoitteli nimenomaan hyvää aikaa, jolla hän olisi jopa EM-rajan pystynyt silloin alittamaan. Sitä ei kuitenkaan tapahtunut, ja niinpä Samuli hakee sitä vuorostaan nyt sitten tästä kilpailusta. Ja Koivula hakee sitten tästä kilpailusta vaikkapa Suomen ennätystä. Se ei ole mikään mahdottomuus, sen verran hyvässä hyppyvireessä Heli on ollut. Myöskin tänään siitä on takeena johtotulos 14.11, joten nyt voisi sitten olla sen uuden ennätyksen aika. Se olisi tervetullut lisä naisten maaotteluun, mutta ei tule tällä hypyllä. Ei tule vielä. Mutta ykkösenähän pysyy totta kai, sehän on ihan selvä juttu. Ja kympin juoksussa alkaako siellä sitten ihan kunnon harvennus. Eli kun tässä jo hetken aikaa mietittiin, että missä vaiheessa Samuli Vasala säntää kärkeen, ei ihan viimeisellä kierroksella, ei edes viimeisellä kilometrillä. Siihen lähtetään ihan kohta, nimittäin Samuli on kärkipaikalla. Ja se tiesi ennen kaikkea Simo Vannakselle vaikeuksia. Hän putosi heti, koko ruotsalaiskolmikko pysyy perässä. Erik Sjöqvist, Klaas Nyberg hyvässä tuntumassa. Joakim Johansson joutuu aavistuksen jättäytymään tästä Samulin määräämästä vauhdista. Joten kaksi miestä, Sjöqvist ja Nyberg, seuraavat Vasala kärjessä. 6 metriä Joakim Johansson, hänestä 28 metriä Simo Vannas. Huomaatko, kuinka tarkka silmä on? Se on tämä iltavalaistus, joka tekee sen, että näkee näin tarkkaan nämä metrimäärät. Joo. Ja Helsteen on siis reilun kierroksen jäljessä. Nyt mennään sitten ihan kunnon vauhtia todella. Eli viimeistä kilometriä lähdetään taivaltamaan. Ja Samuli Vasala kärkipaikalla. Nyberg seuraa vaivatta, samoin myöskin Erik Sjöqvist. Mutta koko ajan Joakim Johansson jää hieman lisää. 26.07 on väliaika. Eli siihen sellainen 2:50. Lisää, niin juostaan alle 29 minuutin loppuaikaan tässä kilpailussa. Ja pistevoitto tässä on menossa Ruotsiin, mutta koska Suomen miehet kuitenkin johtavat tällä hetkellä 21 pisteellä, niin se ei nyt ole kovinkaan paha juttu. Mutta nyt saattaa olla, että lajivoittokin menee Ruotsiin, nimittäin sittenkin tässä tehdään ihan rankasti töitä, jotta Samuli Vasala kukistuisi. Ja herrat Nyberg ja Sjöqvist ovat ilmiselvästi virittämässä nyt sellaista vauhtia tähän, että ennen kaikkea Sjöqvist näyttää yllättävän pirteältä. Klaas Nyberg sitä vastoin jää hieman, vajaa kaksi kierrosta matkaa maaliin. Ja tällä hetkellä Sjöqvist kärjessä, Vasala seuraa perässä ja hetkessä Klaas Nyberg jää 4-5 metriä. Ja Joakim Johansson on jäänyt jo 30 metriä. Ja sitten Simo Vannas on Joakim Johanssonista jo 40 metrin päässä. Aika mielenkiintoinen tilanne tällä hetkellä, että Ruotsin ennakko on kovin mies. Klaas Nyberg ei itse juoksussa olekaan vahvin. Eikä tämä Sjöqvistin vauhtikaan niin vallattoman kovalta näytä, etteikö uskaltaisi lyödä vetoa Samuli Vasalan puolesta. Nimittäin nyt haetaan sellaista pientä hengätystaukoa taas ennen kirjekierroksen alkua. Ja näin pääsee myöskin Nyberg siihen imuun mukaan, koska Sjöqvist selvästi joko tarkoituksella höllää tai sitten mies on väsynyt, mutta ilme kertoo kyllä muuta. Hän näyttää pirteältä ja Samuli näyttää tällä hetkellä siltä, että voisi olla jonkinlaisia ongelmia, mutta koska matkaa maaliin on vain 400 metriä, niin ongelmat unohdetaan ja jälleen putoaa Nyberg ja kirjekierroksella lähtee Erik Sjöqvist kärjessä, Samuli Vasala perässä. Tästä tulee aika rankka ratkaisu. Molemmilla näytti välillä olevan jonkinlaisia ongelmia. Ja vieläkin jos ilmeestä yrittää päätellä jotakin, niin Samulilla on suurempia ongelmia. Mutta kun takasuora sitten kohta avautuu edessäpäin, niin Kiri lähtee. Lähtee se myöskin Sjöqvistiltä ja Samuli ei pääse ainakaan heti ohi. Ja Sjöqvist juoksee sellaisella vaappuvalla tyynyllä, että siitä ei ole sitten selvää laisinkaan, onko mies väsynyt, mutta hyvä askel on joka tapauksessa ja Samuli tekee tosissaan töitä, mutta joutuu vieläkin tyytymään kakkostilaan 200 metriä matkaa maaliin. Sjöqvist Vasala.
30 metriä taaempana tulee sitten Nyberg ja tulee sitten myöskin Johansson, mutta saavat tulla rauhassa. Nyt kamppaillaan maaottelun herruudesta kympin juoksussa. Erik Sjögqvist, Ruotsi, vastaan Samuli Vasala, Suomi. Tästä tulee ankara suoran pätkä ja Samuli irvistää siihen mallin, että haluaa voittaa myöskin kympin. Ja Sjögqvist antautuu hetkessä. Samuli Vasala voittaa myöskin kympin, niin kuin eilen voitti vitosen. Ja voittoaika painuu alle 29 minuutin 28:45-80. Sjögqvist väsynyt kakkonen, ei löytynyt kirivaihetta. Sitten tulee Klas Nyberg kolmanneksi ja Joakim Johansson on kisan neljäs ja jäännöspisteet sitten Simo Vannakselle ja Juha Helstenille. Ruotsille kahden pisteen voitto tässä lajissa, mutta Samuli Vasala oli lajivoittaja 28:45-80, eli hänelle tämän kauden paras aika kympillä. Toisti eilisen vitosen tempun. Ja siinä tuli kolmas kaksoisvoittaja Ruotsin maaottelussa. Sandelin ja Hartosen lisäksi myöskin Samuli Vasala voitti siis sekä vitosen että kympin ja teki kummallakin matkalla kauden. Tämän kauden kotimaisen kärkiajan, joten siinä mielessä hyvä esiintyminen Samulilta kertoo. Toivottavasti kertoo siitä nousukunnosta, niin sitähän tässä Samulilta pitkin kautta on odotettu. Ja sitten näitä laskukausia on tullut jälleen heti sen jälkeen, kun on todettu, että nyt se ehkä osuisi kohdalleen se paikkaa. Ja Samulille tietysti tämä, kun hän on vielä kaiken lisäksi maajoukkueen kapteeni, niin sopii hyvin tämä tuplavoittojen ottaminen tässä maaottelussa. Ja Suomi on miesten maaottelussa siis karannut omille teilleen. Ja naisten ottelussa tilanne on se, että siellä tapahtui kyllä sillä tavalla, että se ratkaisu tuli juuri kiekossa ja kuulan työnnössä. Niin. Niin, siinä kävi. Ja här står två glada hoppare, men i alla fall lite så där. Du säger att det är fel lag som vinner. Men hoppartraditionerna i Sverige, de håller ni i liv. Är det viktigt det där med traditioner bakom en? Jo, vi har ett fantastiskt hoppgäng nu och det har bara blivit bättre och bättre och det fortsätter att bli så. Så det är spännande att se vad den här utvecklingen slutar för Sverige. Har ni två någon nytta av att det finns en Christian Olsson, att det finns många? Jo, det är klart att vi gör det. Blir bra go i gänget och ingen vill ju vara två i det här laget överhuvudtaget. Så Christian och Kajsa sätter ju normerna just nu och de är ganska höga att leva upp till. Så att det är bara kul för laget, kul för svensk friidrott. Och du var väldigt högt på 2:36 hoppa idag. Ja, jag gjorde ett riktigt, riktigt bra sista försök där. Men jag hade inte marginalerna med mig idag. Det var Staffans tur att vinna, så att det är bara att gratulera honom. Men det ska gå ännu. Ja, jag hoppas det. Jag har ett par tävlingar kvar, så någon gång så det bara kunna ligga kvar, hoppas jag. Och du, Staffan, säg ännu tävlingar ännu i år. Jag har ganska så många tävlingar kvar. Det har varit en ganska så motig säsong för mig. Jag har haft väldigt ont i foten och det har varit ganska tungt utomhus. Inomhus gick fantastiskt bra, men det känns som det äntligen börjar lossna nu i säsongens elfte timme. Så det är spännande att se vad som blir de tävlingar som är kvar. Okej, lycka till. Tack. Siinä siis Ruotsin mainio korkeushyppäjä kaksikko Staffan Strand, Stefan Holm, jotka korostivat sitä erinomaisen hyvää ryhmähenkeä, joka Ruotsin joukkueessa on. Ja eritoten puhuttiin totta kai tästä hyppäjäporukasta, koska nimenomaan hyppylajeissa Ruotsin voima tällä hetkellä on erittäin vahva. Tässä on yksi edustaja, Camilla Johansson, vaikka nyt ei ihan huippuluokkaa ole, mutta hän on kolmiluokkakisassa mukana ja hän piti nimissään yhteen aikaan sellaisia tuloksia, että olisi voinut hätyytellä jopa Heli Koivulan ykkösasemaa Pohjoismaissa, mutta on sitten taantunut. Niin, siis Staffan Strand, Stefan Holm korostivat myöskin ennen kaikkea esikuvien, eli tällä hetkellä Kaisa Bergqvistin ja Christian Olssonin merkitystä tälle hyppäjäporukalle, koska se entisestään tiivistää tämän ryhmän hyvää tunnetta siitä ja myöskin kannustavat muita hyppäjiä entistä parempiin tuloksiin ja molemmat odottavat tietysti vielä jännityksellä näitä jäljellä olevia kisoja ja kuten mekin täältä saatoimme todeta, niin myöskin Holm oli sitä mieltä, että toinen yritys tai viimeinen yritys 2-3-6 oli todella lähellä onnistumista. Tässä vielä naisten 3000 metrin tulokset, jotka ei ole kerrottu aikaisemmin. Pisteet on kuitenkin ynnätty saldoon, eli Iida Nilsson, Ulla Tuimala, Anni Tuimala juoksi kauden parhaansa, Risku neljäs ja Ulrika Johansson ja toinen Ruotsin Johansson juoksivat molemmat omat ennätyksensä. Ja tässä on Natalia Kilpeläinen kolmiloikka paikalla ja Kilpeläinen pomppii myöskin sellaista 13 päälle 13 metrin tulosta tässä koko ajan. Nataliahan metsästi pitkään kesän aikana myös tätä EM-rajaa, ennätys 14 ja 10 on sitten jo 8 vuoden takaa, eli siihen Natalia ei ole pitkään aikaan päässyt myöskään, mutta siitä huolimatta
sellainen tasainen sarja hänellä on säilynyt koko ajan tämänkin kauden aikana. 13-31 ja hän on kilpailussa tällä hetkellä kakkosena. Suomella on siis kaksoisjohto, kun tässä korkeuden tulokset Staffan Strand hyppäsi 2-30. Saman tuloksen hyppäsi myöskin Stefan Holm, eli Strand sivuaa tämän kauden parastaan. Oskari Frösén hyppäsi kauden, tai oikeastaan sivusi kauden parastaan, 2-26 vepsäläinen. Ihan kutakuinkin omalla tasollaan, koska ennätys tältä kesältä 2-25. Ja Heikki Tanelin tulokseksi jäi sitten tällä kertaa huonompi 2-05. Ja sitten Heli Koivula on vuorostaan kolme loikka paikalla. Ja Heli Koivula siis johtaa kilpailua. Ja tästä lähtee sitten Helin hyppyliikkeelle ja jatkuvasti seurataan sitten millaisia loikkia sieltä tulee. Siitä lähtevät loikat ja noin ja pitkälle menee. Jälleen menee pitkälle Helin hyppy ja hyväksytty hyppy se on. Ja Helin loikat ovat tähän mennessä olleet sellaisia, että siellä on pohjalla tulos 14-11. Tämä on neljännen kierroksen hyppy, tämä Helin hyppy, ja se on niin pitkä hyppy, että sillä mennään jopa lähelle Suomen ennätyslukemia. Se on 14.33, eli Heli loikkii vain 3 sentin päähän Suomen ennätyksestä. 14.33 ja sallituissa oloissa koko ajan, siis tulta ei ole juuri nimeksikään. Helillä vielä 2 hyppyä jäljellä yrittää sitä kovaa tulosta. Ja kympin tulokset tässä näin. Samuli Vasala kauden paras, Erik Sjöqvist oma ennätys, Klaas Nyberg ja Joakim Johanssonille oma ennätys, Simo Vannas oma ennätys. Eli tasokas juoksu, kun katsotaan lähtökohdat, ja Helsteen hieman päälle 31 minuuttia. Kimmo Kinnunen, neljännen kierroksen heitto, neljännellä tilalla 75-93, ja nyt pitäisi saada sitten parannusta tähän tulokseen, jotta kaivattu kolmosvoitto tulisi, ja se on sen verran pitkä repäisy, että nyt tilanne muuttuu, eli Daniel Rangvaldson putoaa auttamatta neljänneksi. Hänen paras tuloksensa oli se jo kerran nähty 76.07, mutta tämä Kimmon sinkauttama keihäs kaartaa 77.72 ja se oikeuttaa kolmanteen tilaan, joten järjestys Aki Parviainen, Jarkko Koskivähälä, Kimmo Kinnunen. Nyt on maailma järjestyksessä ja mallissaan, kun Suomella on kolmosjohto keihään heitossa. Eikö niin? Naisten ottelussa tilanne on siis se, että Ruotsi tulee naisten ottelun voittamaan riippumatta siitä, mitä tapahtuu enää näissä jäljellä olevissa lajeissa, eli kolmiloikassa ja naisten pitkässä viestissä. Ja eiköhän miesten ottelu myöskin ole ihan selvää tavaraa, eli kyllä. Suomi voittaa oikein selvästikin miesten ottelun, vaikka jäljellä ovat vielä keihäs, josta on tulossa siis tällä hetkellä kolmoisvoitto. Sitten siellä on vielä pitkä viesti ja 1500 metriä, mutta nyt on naisten pitkään viestiin. Dahlgren, Udd, Sturman, Petersen, siinä on Ruotsin joukkue. Erittäin vahva joukkue Ruotsilla. Eilen Udd juoksi 52-32 ja Petersen ennätyksessä 52-89. EM-kisojen finaalissa 7. juuri tällä samalla joukkueella. Näin on. Kelo Manninen, Karla Bosko, Suvi Myllymäki. Siinä on Suomen joukkue, aika yllättävä joukkue.